kyydissä, mätkyissä. Nyt on väsynyt, paparatsu etämyynnissä. Fokuksen konteksti tervehdyksessä. Kartoita jokaisen, joka hengittää. Asiakkaat koukuttaa runolleen proosaa. Kävelevät rahakasat, lukitaan tutkaan. Pariskunnat on ne helpoimmat. Ne ei karku juokse niinku sinä humma. Houkutuslinnu ilmoille heittää perustyyliin. Eka on aina ilmanen päätökset teen palastelleen. Kuvana kaupat, ota negabissen. En myy pyörää, joka 6 vuotta kestää. Vaan 4 pyörää 6 vuoden sisällä. Kaupan päälle makeisia kukkia. Näytämöllä astele, tää on stand upia. Millä saadaan mainokset katkolle? Hoidetaan niitä, jotka pakottaa kaupolle. Katkassu, kassavirta loppu. Mua piikaten mies, moraalit on kaparatsu. Millä me saadaan mainokset katkolle? Hoidetaan niitä, jotka pakottaa kaupolle. Katkassu, kassavirta loppu. Mua piikaten mies, moraalit on kaparatsu. Oikea paikka, luonteen laatua, oma tutoa. Jos et oo ahne, eti eri elantoa. Moraalista halutaan vain sen puutosta. Vai miksi sitä ikin halukaan kutsua? No raha ei tuu onnea, kuulemma sanotaan. Mut raha tuosta lähemmäksi onnellisuuden tunnetta. Bisneksessä alku kertoo miten se loppu. Siis kasvun romahdus on lopun alku. Kasvatin totema, puskin kouluun. Ei auta kasvoi vain vastuu. Merkattu mies, huutamassa apua. Tuotteet ei liiku ala gettoutua. Vankureissa pyöritän illusiokojua. Samoja kafareita koja vaihtamalla asua. Raakaa kauppaa, mut elatoni tehtävä. Moraaliton kaveri ei koska uni menetä. Aika on silti se ovelin varas. Vie kaiken, etkä pääse ottais takas. Millä saadaan mainokset kattolle? Hoidetaan niitä, jotka pakottaa kaupolle. Katkassu, kassavirta loppu. Mua viikäte mies, moraaliton kaparatsu. Millä me saadaan mainokset kattolle? Hoidetaan niitä, jotka pakottaa kaupolle. Katkassu, kassavirta loppu. Mua viikäte mies, moraaliton kaparatsu. Millä me saadaan katkassu? Hoidetaan niitä, se viikäte mies. Mainokset kattolle, pakottaa kaupolle. Kassavirta loppu, myös kaparatsu. Millä me saadaan mainokset?